pulleita tatteja. Kylläpä niitä on paljon, Kuusivaari ihmetteli ympärillään oleville muille kuusille. Kuuset kurottautuivat katsomaan alas aamukasteiseen maahan. Ne näkivät, kuinka herkkutatit koristivat sammalpeitettä. Toiset tatit olivat vielä aivan pieniä, toiset jo komean kokoisia, ja jotkut suuret tatit olivat kellahtaneet lättäniksi kasoiksi. Maan alla sienirihmastot levittäytyivät ympäriinsä. Tatit kasvoivat näistä rihmastoista kuusien kavereina. Asta tyttö ilmestyi isänsä kanssa kuusikkoon etsimään herkkutatteja. Pian he olivat keränneet koriin maittavia sieniä. Iskä, tuossa tatissa on iso etana. Jätetään se metsään, Asta ehdotti. Juu, voidaan jättää sieniä muillekin eläimille, isä vastasi. Asta käveli Kuusivaarin viereen ja istahti puun leveälle juurakon tyvelle. Tyttö ei arvannut, että hän eilen illalla näki liito-oravan, joka lepäsi oravan pesässä nyt sen saman kuusen oksistossa. Onpa täällä metsässä kivan rauhallista ja täällä tuoksuu hyvälle, Asta iloitsi. Tämä kuusi on tosi iso. Tyttö laittoi kätensä Kuusivaarin ympärille, halaten samalla puuta. Siitäpä Kuusivaari ilahtui. Se suorastaan hykerteli onnesta, kun sitä halattiin. Jonkin ajan päästä Asta ja isä lähtivät takaisin leiripaikalle. Kuusikkoon ilmestyi ketterä orava. Se ryhtyi napostelemaan yhtä herkkutattia. Täällä on tänään vipinää, Kuusivaari tokaisi risupesässä nukkuvalle nuppu liito-oravalle. Nuppu mumisi ja käänsi kylkeä. Laavupaikalla paloi jälleen tuli. Asta ja Joonas-serkku istuivat nuotion ympärillä. Herkkutatit paistuivat pannulla. Astan isä pilkkoi puita pienen liiterin takana ja kantoi niitä nuotiolle. Isä istahti muiden viereen. Metsässä oli aivan hiljaista. Kuului vain, kuinka haapojen lehdet havisivat leudossa tuulessa. Lapset hätkähtivät, kun hiljaisuuden rikkoi liiterin takaa kantautuva ääni, kuin joku olisi hakannut kirveellä puuta. Kuka siellä on, Asta ihmetteli. Eihän paikalla ollut muita ihmisiä kuin he. Jos siellä on kummitus, Joonas arvuutteli. Mennäänpä katsomaan, isä ehdotti. He lähtivät hiipimään liiterin suuntaan. Asta kulki sivussa muista puiden ohi ja sai kasvoilleen hämähäkin leveän seitin. Hyi, Asta tuhahti. Pian koko porukka oli liiterin luona. He kurkistivat liiterin taakse, mutta mitään ei näkynyt.
Jälleen ääni kantautui metsästä. Samassa puun takaa vilahti punaista. Tuolla Asta osoitti isoa kuusta. Sitten palokärki ilmestyi puun rungon takaa. Onpa hieno lintu, Joonas ihasteli. He katselivat ihmeissään, kuinka palokärki jyskytti kuusen tyvellä. Lintu hakkasi vahvalla nokallaan puuta etsien syötäviksi hevosmuurahaisia, jotka sitten nappasi pitkällä kielellään. Palokärjellä on nälkä, isä sanoi. Aletaan mekin syömään. Kuusivaari katseli mietteissään maassa makavaa kuusta, joka oli ollut sen kaveri. Kuusesta ei ollut enää paljoa jäljellä. Yhtenä yönä kauan sitten se oli kaatunut myrskyssä. Toiset puut yrittivät auttaa kaatunutta toveriaan ja antoivat sen kannolle ravintoa, mutta kuusi oli katkennut eikä sitä voitu enää pelastaa. Kuusivaari tiesi, että senkin kohtalona oli joku päivä kaatua maahan ja lahota, mutta asia ei huolettanut sitä lainkaan. Kuusivaari oli nähnyt, kuinka sen puutoveri oli tyynesti tyyntynyt kohtaloonsa ja kuinka käävät koristivat sen runkoa ja lahottivat sitä. Ja sammaleet valtasivat puun ja erilaiset ötökät vipelsivät sammaleella. Keväisin intomielinen peukaloinen tuli laumaan maapuun päälle ja metsämyyrä piileskeli sen alla. Kuollut kuusi kuhisi elämää. Sinä olet antanut vielä kuolemasikin jälkeen monelle eliölle ravintoa, ruokaa, suojaa ja kodin, Kuusivaari ajatteli ylpeänä kaveristaan. Niin minäkin teen sitten joskus. Kuusivaari havahtui ajatuksistaan, kun se huomasi, että joku liikkui sen oksalla. Nuppu, liito-orava, oli herännyt oravan pesässä ja kipitti pian puun runkoa alas. Kiitos lepopaikasta, vanha kuusi. Mukavaa, että viihdyit, Kuusivaari ilahtui. Joudun jatkamaan matkaani, sillä minun täytyy löytää oma metsä vielä ennen syksyä, Nuppu ilmoitti reippaana. Kaukana taimikon takana pilkisti metsän raja. Nuppu päätti lähteä sinne. Näkemiin, liituri hihkaisi. Onnea matkaan, pikkuorava, Kuusivanhus toivotti. Tässä iltatarinassa puhuttiin siis siitä, kuinka metsästä löytyi syksyllä herkullista syötävää monelle eläimelle ja myös ihmiselle. Pulleita tatteja eli sieniä kasvoi Kuusivaarin vieressä maassa ja sieltä Asta tyttö isänsä kanssa löysi monta hyvää sientä. Mutta niistä sienistä nautti myös orava. Ja kun Asta pääsi takaisin leiriin, he sytyttivät nuotion ja paistoivat herkkutatteja pannulla. Sitten Asta kuuli myös koputusta, mutta se ei ollut mitään sen kummempaa kuin palokärjen koputus. Palokärkikin etsi ruokaa.
ja se löysi kuusesta ötököitä ja matoja, kun koputti kuusta. Kuusivaari mietti vielä illan tullen, että hänen ystävänsä vanha kuusi, joka oli jo kaatunut, antoi myös paljon ruokaa ja ravintoa monenlaisille ötököille, jotka sieltä kaivoivat lahosta kuusesta syötävää ja suojaa. Sitten nuppu heräsi jo omalta uneltaan ja jatkoi liito-oravan matkaa. Luetaan vielä pari runoa, jotka liittyy metsään ja siihen, mitä sieltä saisi syötävää. Ensimmäisessä on orava, jonka menee näin, että oravalla puussa käpy oli suussa. Askeleita kuuli, halli koiraks luuli. Hyppäs männyn oksalle, loukkas pienen jalkansa sekä pitkän pörröhännän. Tässä sillä oravalla oli käpy suussa, sitä hän söi. Mutta kun hän säikähti askelien ääniä, hänen jalkaan tuli pieni auts ja pörröhäntään, kun hän hyppäsi niin vauhdikkaasti turvaan männyn oksalle. Eiköhän se siitä parantunut vielä. Sitten rastaitten porkkanat. Aurinko liukuu metsän laitaan, aurinko liukuu takaisin. Tarhassa kasvavat kaiken kesää porkkana, herne ja kurkkukin. Nurmi kenttää aamulla varhain, mustarastaat kaivelevat. Rastaille kasvavat nurmen alla madot kuin pitkät porkkanat. Se oli Aale Tynnin runo, rastaitten porkkanat, ja nehän oli siis matoja, mitkä rastaille oli niin pitkiä ja herkullisia kuin porkkanat. Sitten nukutaan ja nähdään ehkä unia joistakin herkullisista luonnon antimista. Hyvää yötä.